Kello on 7 minuuttia yli 9, Vikiäköpi täällä ja me ollaan saatu vieraita. Oikein hyvää huomenta Blind Channel -yhtyeen Joonas ja Niko. Joo. Hei. Huomenta. Hyvää huomenta. Mitä äijät? Mikäs tässä Teillä on hienot lasit. Mä just katsoin, että molemmilla tommoset sydänlasit päässä. Kyllä pitää olla niinku rakkauslasit päässä joskus. Mekin ollaan niin synkkiä. Ainakin kun tullaan Yleäksi. No niin, ihan teitä varten niinku varustauduttiin tähän. Mahtavaa, että meillä on joku sellainen niinku status, että tänne pitää tulla sellaisen rakkauden lähettiläinä. Niinku, tänne ei muuten minkäänlaista asiaa, mutta ihan mahtava homma. Mutta miten menee siis muuta kaikki hyvin? Kaikki hyvin. Meillä tuli uusi biisi tossa ja siinä on ollut sen ympärillä vähän haipakkaa ja jengi ottanut hyvin sen vastaan ja nyt me ollaan täällä. Miten maailmanvalloitussuunnitelma, niin missä vaiheessa on menossa? Suunnitelma on aivan loistava. Toteutus. Tsekataan sitä toteutusta sitten. Että meillä on ensi vuonna pitäisi tehdä aivan tosi paljon keikkaa, mutta eletään vähän sellaista aikaa, että saa nähdä tapahtuuko. Joo. Kyllä, nyt pari viikon päästä meillä alkaa tää Suomen keikat ja niissä liput hyvin liikkuu. Siellä on loppuun myyntiä venueita jo tässä vaiheessa ja sitten katsotaan, jos päästään nyt tuonne Eurooppaan tuossa ensi vuoden puolella. Hei, teillä on niinku tosi kova tää fanbase. Todella mä oon huomannut kova. sen, että teille niinku tännekin meillä on aamuaikana tullut niinku paljon kysymyksiä. Että Tänne oli ennen 6 tullut kysymyksiä niin, teille. että mitä kaikkea teitä pitäisi kysyä. Mutta yksi tämmöinen kysymys on se, että mikä musta on aika hieno kysymys vuonna 2021 on se, että onko teillä jotain fanipostiosoitetta? Ja jos on, niin mikä se on? Et mä en tiedä, että haetaanko tässä nyt ihan niinku perinteistä, siis posti. Etanapostiosoite. Niin. Laittakaa vaan Nikon kämpille kaikki. Siis ne on tällä hetkellä kaikki. Siis meidän manageri soitti, että täällä toimistolla ei mahu käveleen, että nyt tuutte jätkät hakee helvettiin täältä näitä niin kaikki mitä fanit on tuonut. Ja sitten tällä hetkellä mun kämppä näyttää sellaiset varastolta. Siellä on muutenkin ollut pintaremppa ja sitten nyt se on joka nurkka on täynnä niin fanilahjoja, niin se on aivan Okei. Eli toisin sanoen ei ole vielä, mutta niitä on tullut vähän satunnaisiin osoitteisiin. Mutta kyllä me ollaan mietitty tämmöistä, että me laittaisiin joku postilokero. No mä suosittelen, jos niitä oikeasti niinku tulee noin paljon, jengi lähettää kaikkia lahjoja ynnä muuta, Kyllä, niin kyllä kannattaa joku oma osoite sille sitten Todellakin. Ja aivan mahtavaa tietenkin, että fanit muistaa, niin kyllä se merkkaa. Kyllä, ehdottomasti. Mutta hei, otetaan sellainen nopea kysymys tähän liittyen, että kukaan me tiedetään, että kaikki tietää, että Euroviisuista se Lähti isosti. Se lähti nyt isosti. Niin minkälaista on ollut aika jälkeen Euroviisujen? Onko se niinku tullut semmoista klassista mestaruuskrapulaa vai mikä niinku on ollut fiilis päällimmäisenä? Tämähän tapahtuu aika nopeasti kaikki. Siis hyvin nopeasti ja samalla niinku tuntuu, että vaikea ajatella, että on vielä samaa vuotta kaikki. Niin, että, siis Darkside on julkaistu tänä vuonna. Sitä Niin. mä en niinku käsitä sitä ja sen jälkeen tuli UMK ja viisut. Siis musta tuntuu, että me ei olla oikein ehditty käsittelemään tätä kaikkea, Joo. että se Darra on sieltä tulossa ja se on tulossa sieltä isosti. Mut meidän... Sanotaan näin, että tässä on niin paljon ollut tekemistä ja niin paljon tekemistä on sanotaan tonne ensi syksyn loppuun saakka, että ei tässä kerkeä niinkö miettimään, mikä on mun mielestä aika hyvä asia. Siis silloin kun se Darkside kävi siellä Spotifyn Global Top-listalla, siellä 60 jotain, niin silloin meidän kiertojen manageri sanoi hyvin, että kun sen kunniaksi tietenkin korkattiin bisset ja kuului, että ja sitten se sanoi, että se on just se hetki, että me korkataan ne bisset ja seuraavaksi me havahutaan niin 75-vuotiaana kiikkustuolissa. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? No mutta se on ihan täysin mahdollista. Kovaa vauhtia te olette edennyt, koska sitten myös kansainvälinen levydiili, onneksi olkoon siitä, sekin on niinku ihan mahtava juttu ja enteilee hyvää. Mutta niinku vaikuttaa siltä, että askelmerkit, vaikka et nyt hirveästi ehtinyt miettimään tätä suosiota, niin askelmerkit on niinku selkeästi kohdillaan. On todellakin ja kyllä tässä aina tietenkin tekemistä riittää, mutta me pidetään sama mentaliteetti, mikä me ollaan pidetty se 7 vuotta, niin kaikki on mahdollista. Vieläks tilanne on se ainakin silloin UMK-aikaan, kun mekin teitä jututettiin muutama otteeseen, niin jotkut tuli autolla ihan Helsinkiin Oulusta asti, niin onko Oulun pojat muuttanut jo kaikki Hesoihin? Oulun pojat painaa edelleen sitä motoria. Kyllä painaa. Houria hommaa, siinä on persekovilla kyllä. Mutta homma aitona. Mä olin just sanomassa, että homma aitona, että ehkä toi on se asia, mikä pitää vielä kiinni siinä jossain niin kuin normaalissa arjessa. Eikä ne suostu edes matkustaan koneella, vaan
Tommi, meidän rumpali, haluaa itse ajaa. Niin Joo, edelleen. Hänellähän oli tällainen silloin Ei, Euroviisuilla, niin hän joo. sanoi, että hänen niin kuin ainoa sääntö on se, että kukaan muu ei aja. Kyllä, että jos hän niin kuolee auton kyydissä, niin se on oman käden kautta eikä kenenkään muun. Joo, Okei. kyllä, että hänen ajovirheestään sitten, jos näin. No siinä näin on vaskikellot sun muut, mitkä sitten viehättää tuossa Nelostiellä niin paljon. No, niitä pitää käydä soittamassa sinne välissäkin. Hyvä homma. Tuliko minkälaisia paineita siitä, että te olette saanut nyt niin kuin onnistuneesti sinkkuja pihalle, jotka on hyvin lähtenyt liikenteeseen myös siis tämän Dark Side-kappaleen jälkeen, joka Euroviisuissa kuultiin, niin oliko siinä kaikki niin kuin jo valmiina tätä hetkeä varten, vai oliko siinä semmoista jännitystä, että nyt pitää painella saada jotain pihalle sitten heti? Kyllä me siis oltiin sen verran fiksuja, että me ruvettiin jo tuossa niin viime syksystä lähtien. Niin koko ajan kirjoitettiin siis musaa, niin että kävi miten kävi, niin meillä on niin musaa ja me ollaan kirjoitettu koko kevät. Että kyllä me ollaan niin valmistauduttu siihen. Mutta on totta, että sit biisejä on syntynyt myös tavallaan tuossa kevään aikana myöskin. Ja varsinkin viimeistelty, että tehtiin niinku albumi valmiiksi. Me syksyllä me tehtiin aivan hulluna biisejä, ja me valittiin sitten ikään kuin tällainen albumillinen, mikä sitten viimeisteltiin valmiiksi. Ja sieltä on muun muassa nämä nyt, tämä Balboa ja nyt tämä uusi We Are No Saints, niin ne on sieltä. Okei. Albumin biisejä julkaistu. Ja sitten ei siinä ollut sellaisia niinkö paineita, koska Darksidistakin meille sanottiin monesti, että ei tää ole hyvä biisi, tai ei tällä kannata lähteä tekemään yhtään mitään. Ja siinä oikeastaan tuntuu, että hetken niin ainut, jotka siihen uskon, niin oltiin me itse. Niin sama se on ollut myös näiden sinkkujen, että meillä on itsellä se fiilis, että mitä meidän niin kannattaa julkaista. Oletteko te käynyt näiden ihmisten kanssa mitään keskustelua sen jälkeen sitten, kun onkin tullut ilmi, että se oli ihan hyvä biisi ja se kannatti tehdä ja näin edespäin. Meidän Joel ainakin tykkää muistuttaa. Joo, me ollaan huomattu se. Se me ollaan kyllä huomattu. Hän tykkää tehdä aika paljon Facebook-postauksia, sellaisia, missä on semmoinen ehkä katkerasuloinen niinku vire olemassa siitä. Mutta toisaalta, jos noin isosti pääsee näpäyttämään, niin miksipä ei näpäyttäisi sitten. Näpyttäkää menemään. Niin, se on just näin. Ja tuohon teidän styliin se kyllä ihan istuu aivan loistavasti. Seuraavaksi kuunnellaan teitä kuitenkin kappale We Are No Saints. Ja tää on viime viikolla ilmestyi. Niin, perjantaina, kun tämä tuli viime viikolla. Kyllä. Joo. Perjantaina julkaistiin uusi biisi ja se on otettu tähän mennessä hyvin vastaan ja hyvin kuunneltu Spotifyssa, hyvin toistettu YouTubessa ja ei mitään, kuunnellaan biisi. Pistetään biisi soimaan aivan uutta Blind Channelia We Are No Saints. Yle-X aamu. Viki ja Köppi. Aamun parhaat naurut. I'm more than just a man. I'm something worse, a demon rising from the pile of days. I never repent or laying a promise to beg to fit in the church. Hating me for the things I've done, just wait till you see what I'm going to do. I'm gonna turn like a machine gun when the sermon starts, you better run. People are evil, you hiding on up. Sitting cathedrals, pretending like drug. Your idols betray you, your heroes rebellious. We are no saints now. Bless me, Father, I've been bad. When I told the priest he had a panic attack. Yes, set them behind me. What's the plan? I can't go to hell. The hell is packed. Call me a Peter, leader. You're preaching to the choir. Put up a fire, but I'm taking everyone with me in the fire. We're seeing through your secrets, corrupted and too fast. Look down on me. It'll be the last thing you'll see. You hiding on us.
Tässä soi aivan uutta Blind Channelia, We Are No Saints-niminen kappale, biisi, joka julkaistiin viime viikon perjantaina. Ja täällä on yhtyeestä Niko ja Joonas tällä hetkellä vieraana. Miten tämä kyseinen biisi on syntynyt? No tää biisi varmaan sai niinku ensimmäisen kosketuksen. Me oltiin silloin niinku Aleksin kanssa studiolla kahdestaan. Me ei siinä vaiheessa Aleksin kanssa oltu niin paljon kahdestaan tehty musaa, niin mä ajattelin, että minkälainen tästä sessio tästä Nummelan pojan kanssa tulee. Mutta sitten Aleksilla oli tämmönen niinku synaluuppi ja sit mä tykkäsin sitä tosi paljon. Ja sit meni ehkä joku 5 minsaa, niin mulla oli tavallaan jo kertsimelodia ja jotkut tosi paskat sanat. Ja sit me vietiin se Joelille ja Nikolle ja muille pojille. Ja se title teillä oli kans jo semmonen, että We Are No Saints olisi siisti title niinkö biisille. Ja sit vähän pyöriteltiin, että mistä se sit kertos. Ja tuntuu, että se vasta nyt just viime kesän aikana tyyliin. Viime kesällä saatiin se niinkö sit se fiilis siihen, että mitä me halutaan sanoa niinkö. Joo. Ja se hyvin istui sit tähän, että just tämän kaiken yhden yön breikkaamisen jälkeen, niin sitten tuntuu, että kun me ollaan kaikkien silmien alla ja sitten kaikilla oli mielipiteitä, mitä pitäisi tehdä ja mitä ei pitäisi tehdä ja että te olette roolimalleja ja tällaista. Ja me haluttiin sanoa, että ei me olla, että me ollaan just sama, mitä me ollaan oltu viimeiset 8 vuotta, että vaikka se mittakaava on nyt isompi tai se näkyvyys on isompi, niin ei me olla muututtu mihinkään. We are no fucking saints. Mä tästä katselin nopeasti, että teitä löytää keikoiltakin tuossa joulukuun puolella ainakin Lahdesta ja Turusta ja Seinäjoelta ja Torniosta. No Torontoonkin menossa. Joo, Torontoon. Nivalasta ja joku laivakeikkakin näyttää olevan tulossa. Kysymys, onko myös nyt sitten kun tämä International levydiilikin on niinku taskussa, niin onko niinku tarkoitus myös sitten lähteä rundaan vielä tonne Suomen rajojen ulkopuolelle? No siis itse asiassa tammikuun 6. päivä meidän pitäisi lentää tonne Saksan maalle ja siinä olisi tavallaan kuukausin Eurooppaa niin ihan osittain ihan niin areenakokoista venueita niin tähän tommosen Eskimo Callboy-nimisen yhtyeen kanssa, niin ollaan siinä special guestinä. Toki nyt tässä Venäjällä on niin viimeiset infot, että mikä siellä Keski-Euroopassa on meininki, Kyllä. Mutta toivotaan, että pian saadaan tähän niin nyt varmistus. Mä sanotaan, että ajatuksena ainakin todella hienoa, että vielä odotetaan toteutusta, kun saadaan vaan tietoa siitä, mutta siinä samassa veneessä me kaikki ollaan. Nimenomaan. Ja tässä kuussa, mutta itse asiassa ensi kuussa saadaan vielä vähän lisää keikkauutisia tonne ulkomaidenkin rintamalle, niin niitä odotetaan. Onko nämä on vielä salaisuuksia tietenkin? Nämä on aivan salaisuuksia. Okei, no mutta jotain on tulossa, se on aina. Pitää vähän tiisata. Aina. Big things coming. Noniin, totta kai. Hienoa. Miten eilen nyt uuden musiikin kilpailukin tavallaan käynnistettiin ja kerrottiin, että UMK 22 bileet järkätään tuolla Turussa Logomossa lauantaina 26. päivä helmikuuta. Ja tekin olette sen mankelin käynyt läpi, niin onko teillä jotain terveisiä? Nyt tietenkin nämä tulevan kisan tyypit on jo valittu sinne, mutta ehkä niin tuleville vuosille, että onko semmoinen juttu, että ehdottomasti kannattaa koittaa? Jos tavallaan uskot, että oot siinä pisteessä, että sä oot nähnyt sen kaiken tarvittavan loan niin ennen sitä ja sit kuitenkin just se, että sä tiedät täysin mikä on sun oma visio ja sä tiedät mikä on oikeasti sun oma juttu ja sä pystyt pysymään siinä, niin siitä ehdottomasti sinne vaan. Se on just se mankeli oli hyvä sana, että mekin oltiin niin 7 vuotta grindattu aivan hulluna, niin sitten me tarvittiin niin joku semmoinen, että nyt mennään näyttään ja sitten me oltiin niin varmoja siitä omasta jutusta, että me tiedettiin, miten se pitää tehdä ja me tiedettiin millaisella biisillä, että me ei oikeasti kuunneltu ulkopuolisia hirveästi siinä, että tosi jännittävää. Varmasti uskon, että seurataan ihan uusin silmin nyt UMK:ta mekin, kun se alkaa, että mitä siellä tapahtuu. Ja kovasti tsemi kaikille, ketä siellä on. Kuunnelkaa Ylen neuvoja, mutta älkää kuunnelko Yleä kaikessa. Kyllä. No, mutta se on varmaan ihan hyvä. Me ollaan tehty ihan samalla. Niin, me ollaan tehty ihan samalla tavalla ja yleisesti elämässä niin se on hyvä neuvo. Niin kuin aina, jos on joku vaikka parisuhden riita kotona, niin muista silleen, että kuuntele Ylen neuvoja, mutta älä ihan kaikkea Yleltä. Miten tuossa, kun sanoit, että uskoitte omaa juttua tosi vahvasti ja halusitte sillä mennä eteenpäin, niin ootteko te tässä nyt sitten niin vuosia aikana niin joutunut kuinka paljon taisteleen joitain tuulimyllyjä vastaan?
Aivan järkyttävän paljon. Tietä sitten. Siis mun on pakko sanoa just, että meillä on ollut tämmöinen suoteoria, mistä me ollaan puhuttu niinku useampi vuosi. Tämä niinku musa-ala, viihdeala kansainvälisellä rock-musalla. Tämä on tämmöistä suossa rämpimistä. Ja sit kun sä oot rämpinyt siinä suossa tarpeeksi kauan, niin sit sä oot oikeasti valmis sinne paras valo. Mut siis siihen teoriaan siis kuuluu myös se, että sit sä oot rämpinyt 7 vuotta siellä suolla. Niin sit sä et tiedä oikein, että missä se seuraava kuivakohta tulee. Sitä ei näy eessä päin, mutta sä tiedät, että takanapäin se ei ainakaan ole. Ei voi enää kääntyä takaisin. Se on niin kuin too late, että tälle suon tielle ollaan nyt jääty. Ja sitä tarvotaan nyt eteenpäin niin kauan kuin meillä puhti riittää. Mutta se on varmasti hieno fiilis, että nyt sitten ollaan tässä tilanteessa ja kaikki se 7 vuoden aikana käydyt taistelut sitten ehkä joidenkin eri tahojen kanssa, jotka on sanonut, että ei tässä pojat tule yhtään mitään. Niin se on varmaan ihan hyvä fiilis tällä hetkellä, että kyllä tästä aika hieno juttu tuli. Ja tällä mennään nyt johonkin pisteeseen X asti. Kyllä todellakin siis silleen, että nyt on seuraavat niin goalsit on tuolla edessäpäin. Just näin. Ja jotenkin silleen, että mä uskon kyllä hyvin ton, että silloin varmaan se osa niin kuin sit teidänkin sitä menestystä, että sitä menestystä tuli ja tämä oli enemmän teille semmoinen niin kuin näytön paikka kuin vaan se, että mennään nyt niin kuin Euroviisuihin. Oli just se, että te piditte kiinni siitä, että se oli kuitenkin niin kuin Blind Channelia, mitä sinne meni. Että sitä ei niin kuin lähde tekemään Euroviisukappaletta, vaan te toitte vaan sen teidän oman hyvän biisin ja olitte silleen, että kattokaa tätä ja tykkäätte, jos tykkäätte ja sitten jengi tykkää. Että siinä ei niin kuin haettu varsinaisesti Euroviisukappaletta. Nimenomaan, että se oli just silleen, että mitä me haluttiin, että katseet tänne, että täältä tullaan, että me ollaan olemassa silleen. Että... Ja silloin me saatiin sille se suurin niin kuin se promoarvo ikään kuin mitä me lähdettiin hakemaan. Että me haluttiin koeajaa tuo meidän Violent Poppi niin kuin 200 miljoonaa ihmisen kanssa. Että toimiiko hyvä tämä? koe. Mun mielestä se on hyvä koe. Kyllä. Ja sitten me todettiin, että jätkät, tämä toimii. No niin. Sanotaan, että on paskempiakin koeajoja nähnyt. Huomattavasti. Ja sitten sitä niin jotenkin nyt niin sitä pitää kiinni ihan eri tavalla, niin kynsin ja hampain siitä niin nyt kun mitä ollaan saavutettu. Ja seuraavaa näytön paikkaa kohti. Et myös se, mikä on hyvä, että on niin sitä taustaa, tai pitkä tausta niin tämän bändin parissa, on se, että ei todellakaan ota itsestäänselvyytenä mitään näitä. Tai tietää, että tämä voi loppua vaikka niin huomenna. Tai näin, jos me aletaan laiskotteleen. Tai... Helppo sulla sanoa, kun sulla on Instagramissa se sininen pallo. Niin. se on mun seuraava tavoiteltava asia. Mä ymmärrän, että teidän bändillä on ollut aika paljon niin tästä, tämä Instagramin sininen pallo, official pallo on ollut silleen niin kuin iso keskustelu. Se oli jo silloin UMK-aikaan, niin se oli jo, muistaa, että Joel taisi sitä kirjoittaa, että hän on yrittänyt kaikkensa bändin sivulle jumalauta 7 vuotta saada sitä siis mä muistan, kun palloa. Me käytiin tässä siis teillä haasteltavana Joelin kanssa. Sitten laitettiin jonkun biisin soimaan, niin heti kun se biisi lähti soimaan ja me alettiin täällä studiossa juttelemaan, niin Joel ekana näyttää, että onko teillä se sininen? Onko teillä se sininen? On meillä edelleen molemmilla taitaa se tuolla olla. Siis se on todella mystinen se systeemi. Niin joo, näin mä ymmärrän. Koska me ollaan kaikki samaan aikaan sitä niin bändin kesken haettu. Joo. Ja sitten sitä yhtäkkiä, se alkoi vaan ilmestyä jonnekin. Ja parasta, että meidän rumpali Tommi, niin se ei, mun mielestä Tommi ei edes hakenut sitä palloa. Tommille vaan ilmestyi se pallo ja sitten samalla muut on hakenut ja on silleen, mistä näitä tulee? Mutta on ihan kuin tiedätkö, joku semmoinen, just kun puhuttiin tuossa ennen kuin tulitte, niin kaikista seikkailuelokuvista ja sun muista, niin tää on vähän enemmän semmoinen, että se pitää vain ansaita. Se vaan niinku tulee silleen, että hän ei niinku pyytänyt sitä ja se tuli niinku pyytämättä hänen luokse. Hän on chosen one niinku jollain tasolla, mutta kyllä mä uskon, että tekin saatte sen kaikki loputkin. Pitää luopua näistä 2 sinisestä pallosta jalkojen välistä. Mä sit saan. No niin. Hei, kiitoksia kun kävitte vieraana Tsemiä loppuvuoden keikoille. Toivottavasti Euroopan rundi onnistuu eikä tule mitään juttuja sen esteeksi. Mahtavaa, että kävitte. Tämän kanssa oli oikein mukava jupailla jälleen kerran. Kiitos. Kiva olla täällä. Nähdään taas. Tehdään näin.